Mitä sä duunaat? Minä yritän murtautua puustiselle. Siellä on patterissa jotain vikaa, vesi valuu meille alakertaan. Ei mun ollut tarkoitus sitä tappaa, tai edes satuttaa. Mut sä sen teit. Niin, kai mä sen sit tein. Mä jätin sen sinne makaamaan. Ja sit se kuoli. Mä oon raska. Kuka on isä? Mutta nyt sohvityttö on taas kotona turvallisesti oman iskän sylissä. Me tultiin nyt kotiin. Eikä Elina ole mun tyttäreni vaan. Martin! Seppo! Kauniita unia, baby. Sun lapsen isä. Yllätys. Mitä pelleilyä tää on? Mä oon nykyään rouva Mustavaara. Kari! Haloo?